Tervetuloa kuuntelemaan Korpimetso-podcastin uutta jaksoa. Tänään käsitellään aihetta, joka herättää voimakkaita tunteita puolestaan ja vastaan. Sudensuojelun alentaminen Euroopan unionissa ja mitä se tarkoittaa käytännössä Suomessa. 5. kesäkuuta 2025 EU-ministerineuvosto teki päätöksen, joka muuttaa sudensuojeluasemaa luontodirektiivissä. Sudesta tulee nyt tiukasti suojelun lain sijaan vain suojeltu laji. Käytännössä tämä tarkoittaa, että suden tappamiseen ei enää tarvitse poikkeuslupaan, vaan sudesta tulee pyyntiluvan varainen metsästettävä eläin, jolla on oma metsästysaikansa. Suomessa maa- ja metsätalousministeriö on ilmoittanut aloittavansa välittömästi kansallisen toimeenpanon valmistelun. Tavoitteena on antaa hallituksen esitys eduskunnalle jo syksyllä 2025 ja uusi lainsäädäntö voi astua voimaan vuoden 2026 alussa. Mutta mitä tämä oikeastaan tarkoittaa suomalaiselle luonnolle ja suomalaisille? Muutoksen kannattajat näkevät tässä helpotuksen erityisesti poronhoitoalueella. Paliskuntain yhdistyksen toiminnanjohtaja Anne Ollila on tyytyväinen päätökseen ja uskoo susien liikkuminen poronhaitalla vähenee. Meille poronhoitajille tämä voisi tarkoittaa, että susi liikkuu alueella nykyistä vähemmän, Ollila kommentoi. Lisäksi hän näkee susikannan suitsimisen hyödyttävän myös uhanalaisen metsäpeuran suojelua. Hänen mukaansa sudet ovat lisääntyneet voimakkaasti koko Euroopassa ja nyt on aika toimia. Toisaalta kritiikkiä ei tarvitse kaukaa hakea. Luontoliiton suurpetovastaava Francisco Sanchez Molina pitää päätöstä vastuuttomana ja vaatii sen riitauttamisesta oikeudessa. Päätös perustuu metsästäjien ja maanviljelijöiden lobbaukseen, ei tieteelliseen faktoihin eikä kansan mielipiteeseen. Hän muistuttaa, että suden suojelu on ollut mittava ja investointi Euroopan veronmaksajille, eikä sitä pitäisi heittää hukkaan metsästämällä susia ennen kuin muut keinot on edes kokeiltu. Luonnonvarakeskuksen erikoistutkija Katri Holmala avaa tilannetta hieman teknisemmin. Hänen mukaansa muutos tuo mukanaan selkeän metsästysajan sekä pyyntilupakäytännön, mikä helpottaa nykyistä tilannetta, jossa susi on voinut metsästää vain poikkeusluvalla. Kannanhoito on ollut vaikeaa, kun laji on ollut erittäin tiukasti suojeltu, toteaa myös riistapäällikkö Jörgen Hermansson Varsinais-Suomesta. Hän pitää EU-päätöksentekoa poikkeuksellisen nopeana, mikä kertoo hänen mukaansa vahvasta poliittisesta tahdosta koko Euroopassa. Mutta mitä käytännössä tapahtuu Suomessa? Ministeriön suunnitelman mukaan susikannan hoitosuunnitelma päivitetään, sen yhteydessä kuullaan laajasti eri sidosryhmiä. Keskustelualueelle on varattu aikaa keväälle 2026. Uuden järjestelmän toivotaan olevan toiminnassa täysmittaisesti metsästyskaudella 2026-2027 ja ensi kaudelle 2025-2026 suden metsästys voidaan sallia ministeriön mukaan erikseen ilmoitettavalla tavalla. Kansanedustajissa keskustelu jakaa mielipiteitä. Maa- ja metsätalousvaliokunnan puheenjohtaja Jenna Silmula perussuomalaiset painottaa, että lainvalmistelu on alettava nopeasti. Sen sijaan valiokunnan vihreä jäsen Tiina Elo pitää päätöstä kestämättömänä, erityisesti koska Suomessa susi on edelleen erittäin uhainen laji. Meidän pitäisi keskittyä siihen, miten susikanta saadaan elinvoimaiseksi, ei siihen, miten sitä pienennetään. Susi on voimakas symboli, yhtä aikaa pelätty ja kunnioitettu. Nyt sillä on edessään uusi aikakausi Euroopassa ja Suomessa. Onko tämä hallittua kannanhoitoa vai tie hallitsemattomaan taantumaan? Sen näyttää aika ja lainsäädäntö. Kiitos, että kuuntelit. Jos pidit jaksosta, jaa se ystävillisi. Muista tilata Korpimetso-podcast. Pysy kuulolla, pysy tarkkana. Jahtikausi on vasta alussa.